Kiitos kaikista hyvistä kysymyksistä. Niitä on ollut erittäin mukava lukea. Ja ensimmäisenä mä ajattelin tarttua siihen, kun multa kysyttiin mun kameralaukusisällöstä. Tää kysymys on siinä mielessä erittäin hyvä, että se kertoo aika paljon meikistä kuvaajana. Mun kameralaukusisältö lähti muotoutumaan, kun mä tein Helsingissä töitä ja liikuin siellä tosi paljon julkisilla ja kävelin paikkoihin. Ajoin jopa pyörällä, kunnes ajoin raitiovaunukiskoihin ja lensi aika nätisti naamalleen. Ei kuitenkaan sattunut mitään onneksi ja en suosittele kokeilemaan. Ja mä tein henkilökuvauksia lehtiin siellä ja kuvattavat henkilöt oli aika usein kiireisiä. Voi olla, että kuvausaikaa oli 5-15 minuuttia esimerkiksi ja kuvia piti ottaa useampi tietenkin kuin yksi. Ja kuten mun portfoliosta www.vesatyni.com huomaa, että valaisu on mulle erittäin tärkeää. Mun piti jollain tavalla keksiä semmonen setti, mikä kulkee kevyesti mukana, olisi nopea käyttää ja mun ei tarvitsisi tinkiä siitä valaisupuolesta ollenkaan. Joten loppujen lopuksi se meni sillä tavalla, että mä aloin kuljettaa mukana yhtä salamaa, joka oli tämmönen Elinchromen Ranger Quadra salama, jonka välähdyspää on tän näköinen. Tää on tää A-pää, mä en muista enää itse, että mitä eroa näillä oli, näistä on S-pää muistaakseni myös olemassa. Ja tässä on tämmönen diffuusori edessä, tää näyttää tältä ilman sitä, tämmönen. Ja mulla tulee käytettyä tätä ihan tämmösen näinkin. Tää vie ihan pikkusen valotehoa, että esimerkiksi jos ammun kauempaa niin kuin jostain overraosta esimerkiksi, niin sitten tää on ihan tämmösenä ja saattaa tehot olla hyvinkin kovalla. Ja tän diffuusorikalvon kanssa, mikä pehmentää valoa ihan pikkusen, ei mitenkään älyttömästi kyllä, niin oon kuvannut esimerkiksi Sixten Korkmanin kuvan sillä tavalla, että tää oli tosi lähellä tässä naaman edessä. Ja pääasiassahan tätä tulee käytettyä ihan tämmösenään, tai jos mä haluan pehmeitä valoa, niin sit mä heijastelen esimerkiksi seinien kautta. Ja jos jostain syystä se seinien kautta heijastelu ei onnistu, että on vaikka joku neonvihreä seinä tai musta seinä, mistä se ei todellakaan heijastu takaisin se valo, niin mä olen käyttänyt esimerkiksi kirjahyllyä valon heijastamiseen, että periaatteessa sillä ei älyttömästi ole väliä, kunhan huomioi se värilämpötila, mikä sitä seinästä tulee takaisin. Mutta jos se tilanne on ihan mahdoton, niin sitten mulla on mukana tämmönen sateenvarjo. Tää on noin metrin, vähän reilu metrin halkasijaltaan. Ja tällä mä saan sitten sitä pehmeitä valoa aikaiseksi käytännössä missä vaan tilassa. Tää on siinä mielessä erittäin kätevä ja mukava, että tää on tosi pieni ja kevyt. Tää menee tonne kameralaukkuun oikein nätisti. Ja huono puoli tässä on se, että tää lähtee tuulen mukana aika nätisti lentoon tuolla ulkona. Ja toinen huono puoli on se, että sisätiloissa tällä valaistaessa valoa menee käytännössä joka paikkaan. Se valon hallinta on todella vaikeeta. Ja silloin täytyy, mä esimerkiksi käytän just ovia tai jotain, mitä sieltä ikinä löytyy, hyllyjä tai muuta siihen valon rajaamiseen, että se valo menee pelkästään sinne, minne mä sen haluan menemään. Ja tietenkin tää salama tarvii kaverikseen tän Elinchromin keskusyksikön ja akun. Nää on tämmöset systeemit erikseen. Tää on ehkä se painavi asia, mitä mulla löytyy tuolta repusta käytännössä. Ja ehkä tää akku on se suurin syy siihen painoon. Tästä on tullut uudempia ja kevyempiä versioita. Ja tää on ollut meikäläisellä luotettava matkakumppani jo melkein 10 vuotta, niin mä en ole vielä luopumassa tästä. Ja mulla on tämmöstä samaa settiä useampikin tuolla varalla, jos tää jostain syystä hajoaa. Tähän menee tarvittaessa kaksi salamaa kiinni. Täällä on kahden johon paikat täällä. Ja tätä voi säätää sitten kamerasta suoraan. Tai kameran päälle tulee tämmönen
pikkunen lähetin, jolla tämä salamasetti sitten laukastaan. Ja täältä voi sitten säätää tehoa plussalle tai miinukselle. Ja tämä on toiminut yllättävän hyvin. Mä oon kamppaillut joskus lehtikuva-aikoina pikkusalamoja ja kaikenlaisten triggerien kanssa. Ja siellä on ollut tosi paljon semmoisia ongelmia, että ne ei välähde syystä tai toisesta. Eikä välttämättä ikipäivänä saa tietää miksi. Joskus välähtää, joskus ei. Ja siihen kyllästyneenä mä joskus silloin aikoinaan hommasin tämän ja on ollut siinä mielessä erittäin tyytyväinen, että jos tämä ei toimi, niin tästä on ollut akku loppu, tai siis batteri. Ja tänne menee ihan tämmönen pikku batteri, jonka voi itse vaihtaa. Löytyy melkein mistä tahansa kaupasta. Ja tietenkin nämä vielä tarvii tämän johdon toimijakseen, että se tulee vielä tähän mukaan. Ja tämä koko setti, valaisuhomma tietenkin tarvii myös jalustan. Mulla on tämmönen noin 2 metriä 20 senttiä maksimikorkeudeltaan oleva tämmönen pieni ja kevyt jalusta. Tämä on riittänyt mulle erittäin hyvin. Tärkeintähän tässä on mulle se, että tämän pitää olla korkeampi käytännössä kuin sen kuvattavan. Mä haluan, että se valo tulee leuan yläpuolelta ihan vähintään. Mielellään nenän yläpuolelta, jos se pystyy sillä tavalla kuvaamaan. Eli jotain tosi korkeata koripalloilijaa niin en kuvaisi ehkä välttämättä tällä jalustalla, vaan siihen mulla on sitten olemassa vielä korkeampi jalusta, jota mä en yleensä pidä mukana, ellei ole jotain erityistapauksia. Tämä riittää kyllä suurimmaksi osaksi kaikkea, ja tämä on tosiaan kevyt, ja sen takia tämä on valikoitunut mukana kulkevaksi. Mä en ikävä kyllä muista tämän merkkiä, koska mä oon ostanut tämänkin tosi kauan sitten, joskus silloin kun mä aloitin valokuvauksen opiskelu. Se huono puolihan tässä tietenkin on, että kun tää on aika kevyt, niin samalla tavalla kuin mitä tuo sateenvarjokin, niin tääkin lähtee sillä pihalla aika hyvin lentoon. Niin yleensä jos mä käytän tätä ja sateenvarjoa, niin mä köytän ton kameralaukun tähän kiinni, niin ei tarvi sitten mitään ylimääräistä lisäpainoa välttämättä siihen mukaan. Ja tietenkin tää on myös siinä painona mukana. Sitten jos haluaa kikkailla värien kanssa, niin mulla on täällä vielä kameralaukussa sitten tuohon salaman päälle laitettavia tämmösiä värikalvoja. Ja näitä mulla on tuolla kameralaukussa niinku kaiken näköisiä erilaisia värejä, mitä voi kuvitella, ja eri tummuuksia esimerkiksi oranssista. Ja nämä toimii siihen tyyliin, että esimerkiksi tätä oranssia valoa tulee käytettyä siinä salaman päällä silloin, kun mä haluan, että ulkona oleva valo näyttää sinisemmältä. Esimerkiksi semmonen. Tai sitten ihan tehosteina, mitä ikinä tarviikaan. Että esimerkiksi Tapani Maskulan kuvassa oli tää kalvo siellä takana, että saatiin se toinen salama, mikä mulla siellä oli mukana, niin näyttämään elokuvateatterin siltä projektorilta. Ja nää ei paina mitään, niin näitä on ihan sama pitää koko ajan mukana siellä kaiken varalta. Ja sitten nämä värikalvot menee tämmöisellä erittäin pro teipillä, eli ihan perusmaalarin teipillä kiinni noihin salamoihin. Sitten mun tärkeimmäksi linssiksi on muotoutunut tämmönen kuin 24-70 2.8. Tää on Nikonin linssi. Ja se on muotoutunut tärkeäksi siitä syystä, että mä voin tommosella nopealla kuvauskeikalla kuvata erityyppisiä kuvia tällä samalla linssillä. Eli esimerkiksi 24 päällä voi ottaa semmoista laajempaa kuvaa, missä on enemmän informaatiota mukana. Ja sitten tuolla 70mm päällä voi ottaa enemmän semmoista niinku tavanomaisemman henkilökuvan näköistä kuvaa. Ja sitten ei tarvitse vaihtaa linssiä, ei tarvitse mennä sinne kameralaukulle ollenkaan, vaan voi siinä ihan paikan päällä tehdä ne päätökset suoraan. Ja sen takia tämä on ollut mulle erittäin tärkeä. Ja tämähän ei tietenkään piirroltaan ole mikään niinku paras mahdollinen vaihtoehto, mutta esimerkiksi noissa lehtikuvissa, mitä mä oon tehnyt, niin tämä riittää erittäin hyvin. Ja jos sitä piirtoa sitten kaipaa käytännössä, niin mulla on tää, millä tää video on kuvattu, tämmönen 50mm 1.4 linssi, jolla saa sitten myös vähän tommoista kivaa pehmeitä taustaa aikaiseksi, jos tarvii erottaa se henkilö sitten taas sillä syväterävyydellä sieltä taustasta. Aika useinhan mä teen tommosissa pienissä tiloissa sen niin, että mä poimin sen henkilön omalla valolla sieltä taustasta, jolloin sitä syväterävyyttä ei välttämättä tarvitse käyttää sen henkilön taustasta irrottamiseen. Mutta jos sen tarvii
tehdä niin, niin sitten mulla on tuo 50 millinen. Ja tuo 50 millinen on siinäkin mielessä hyvä, että se 85-seen verrattuna esimerkiksi on sen verran laajempi, että mä saan siellä sitä tarvittavaa informaatiota mukaan sinne kuvaan, mitä mä sinne kaipaan. Että 85-sella voisi saada kivoja pehmeitä kuvia kyllä, mutta siinä ei välttämättä enää sitten tiedä, että mitä siellä taustalla tapahtuu, että se menee jo niin pehmeäksi ja niin rajattu ja kaikkea. Että lähinnä tämän siksi vielä, että ne kuvauspaikat aika usein on aika pieniä tiloja, että sen takia se 85 millinen on vähän liian pitkä linssi siellä käytettäväksi. Ei siis pitkä linssi, etteikö se mahtuisi sinne tilaan, mutta sille ei mahu kuvaamaan siellä. Ja sitten mulla on vielä erikoistarpeisiin tämmönen 70-200 2.8 Tamronin linssi. Tää on hyvin halpa käytännössä ja tulee käytettyä semmosissa paikoissa, missä on esimerkiksi vaikka joku tapahtuma ja mun pitää saada siellä tapahtumassa olevasta puhujasta kuva, jolloin mä en pääse välttämättä eikä kannata ehkä mennäkään sillä tavalla häiritsemään se ihan naama eteen, niin tällä 200 millisellä voi sitten sieltä zoomailla jostain yleisön joukosta ja kuvata sen sillä tavalla. Mutta niitä tulee aika vähän kuitenkin loppujen lopuksi. Pääasiassa ne henkilökuvaukset on semmoisia, missä mä pääsen vaikuttamaan kaikkeen mahdolliseen. Tätä tulee vähemmän käytettyä, mutta tämä on pakko olla olemassa, koska jonkun verran sitä tarvii. Kamerajalustaa mulla ei oo yleensä mukana. Jos se on mukana, niin se tarkoittaa sitä, että me ollaan tekemässä jotain valomaalausjuttua esimerkiksi, tai sitten jotain monivalotusta, että väläytetään salama useamman kerran esimerkiksi, tai tehdään jotain semmoista, että jos mun salamat ei jostain syystä riitä, niin mä voin valaista useamman kohdan sieltä kuvasta ja sitten jälkikäteen kasata sen kuvan, kun se kamera on pysynyt paikallaan, niin se on helppo tehdä. Semmoisessa tapauksessa tulee käytettyä jalustaa, mutta muuten siinä on semmoinen ongelma mulle, että se rajoittaa mun liikkumista. Mä tykkään tosi paljon katella erilaisia kuvakulmia ja vähän niin kuin elää siinä kuvaustilanteen mukana, niin mulla on tosi vaikea pysähtyä johonkin tiettyyn paikkaan ja kuvata pelkästään siinä. Tietenkin on vielä olemassa semmoisia ääritapauksia, joissa ollaan tekemässä esimerkiksi vaikka ruokakuvaa tai jonkun lehden kantta, missä tulee tiettyihin paikkoihin tekstit ja se tiedetään tarkkaan etukäteen, niin silloin voidaan katsoa jalustan kanssa, että se pysyy paikallaan eikä tule variaatioita niistä erilaisista eri ruuduista. Ja samalla tavalla tuommoisissa ruokakuvauksissa tai kansikuvauksissa voi olla sitten läppäri mukana, mutta läppäri ei ole myöskään mukana mulla niinku ihan perushenkilökuvauksissa, että siellä ei käytännössä ehdi niitä katsomaan sillä tavalla. Tulee kyllä kuvattaville paljon näytettyä kuvia ja pelkästään jo siitä syystä, että mun valaisut saattaa joskus olla niin erikoisia, että se muuttaa sen tilan käytännössä kokonaan, niin se saattaa joissain tapauksissa jopa innostaa sitä kuvattavaa, kun mä pystyn näyttämään silleen, että tästä tulee näinkin erilainen. Kulkemisista vielä sen verran, että tällä hetkellä mä asun Turussa ja mä teen tosi paljon kuvauskeikkaa Helsinkiin ja kuljen tätä väliä pääasiassa bussilla. Joskus junalla, ja sitten jos kuvauskeikat on jossain semmoisessa paikassa, että sinne ei järkevästi pääse julkisilla, niin sitten mä kuljen omalla autolla. Taksia tulee käytettyä ihan todella harvoin, ja se on käytännössä, jos mä oon erittäin myöhässä jostain syystä, tai on joku tosi spesiaalitilanne, niin sitten tulee käytettyä taksia. Mutta pääosin näillä. Eli kameralaaku sisältö näyttää nykypäivänä tältä. Tänne menee kaksi näitä Elinchromen Quadra-keskusyksikköä, niiden salaamat ja johdot ja sitten ne tarvittavat linssit, mistä oli tuossa puhetta aikaisemmin. Ja tähän menisi kamerarunko, mutta se on se, joka kuvaa tätä videota tällä hetkellä. Sitten sen lisäksi siihen tulee tämä salama-jalusta tähän päälle. Me tästään tämä kiinni, niin ei lennä kamppeet. Ja sitten tällä tavalla on sateenvarjo siellä kiinni. Tämä kameralaukku painaa suunnilleen 15 kiloa parhaimmillaan, kun tässä on kaikki nämä jalustat ja systeemit kiinni. Että kyllä sitä kannettavaa kuitenkin aika paljon on.
Runkona mulla on tuommoinen Nikonin D750, jolla mä kuvaan tätä videotakin tällä hetkellä. Ostopäätökseen silloin aikoinaan vaikutti se, että se oli Nikonin täyskennosista rungosta kaikkein pieni. Mä en ole mitenkään kauhean erikoinen kameravälin hifistelijä, joten mä ehkä välttämättä osaa kertoa näiden välineiden teknisistä spekseistä mitenkään kauhean erityisesti, vaan mä oon nimenomaan sitä mieltä, että sisältö ratkaisee ja vähemmälläkin tavaramäärällä pärjää oikein hyvin. Mutta joka tapauksessa oikeilla välinevalinnoilla pääsee helpommin haluttuun lopputulokseen. Jos sulla tulee mieleen jotain kysyttävää mun kameralaukusisällöstä tai valokuvauksesta ylipäänsä, niin laita mulle viestiä sinne tube@vesatyni.com tai kommentoi tähän videoon. Kiitos, että katsoit tämän videon ja nähdään seuraavassa videossa.